Hello, hello, vika hey, elämä hey. In the house, Joonas ja Erno? En mä muista, mikä mun nimi nyt on. Tänään vaikka Erno. Selvästi ollaan livenä. Käynnistän pelin ja te kolme tyyppiä, joista puolet on botteja, niin mulla neuroosi tämän volan suhteen. Niin sanokaa, että toi peli ja meidän puheääni on about sama, eli me vielä vähän testaillaan näitä setappeja. Eli pointti olisi se, että meidän ääni olisi, sanotaanko, 2/3 ja peliäänet sitten se viimeinen kolmannes. Joo, tarkoitus on, että näin niin kuin ammattimaisten äänidesignerien peliin maalailemat kauniit maisemat kuuluisi mahdollisimman huonosti. Paitsi olet puhunut turhaan, anteeksi. Kuuluisi hyvin. Me puhutaan vasta nyt. Anteeksi, eli mikki on nyt päällä. Pahus, missä olette jälleen elämänne? Ei, kun kyllä te kuulitte. Sori. Röyhtäilyt sun muut. Selvästi kuuluu, sori sekoilu. Sanokaa, jos meidän puhetta ei kuulu. Mä laitoin nyt ton toisen mikin pois, mutta tää USB on se, mikä meitä kiinnostaa. Erno, ei tuo. USB kiinnostaa. Sori sekoilu, tiedätte varmaan. An error occurred. Way Out on pelin nimi. Viimeksi pelattiin semmoista putselepeliä, mikä oli mahtava, joka oli mahtava. Ja joka pelataan varmasti loppuun vielä joku kaunis päivä välipäivinä, mutta testaillaan nyt vähän erilaisia konsepteja. Kaikki varmasti niin kuin innolla odottaa, mihin seikkailut kolotte siis se jatkuu siinä mystisessä huoneessa, johon jäimme. Ei kukaan tiedä, mitä vika elämä striimissä tapahtuu. Välillä ei kuulu ääniä, välillä kuuluu tuplona ja välillä mä en löydä sitä peliä. Mä lopetan nyt tämän pelin. Joo, eiköhän katsojat nähnyt ihan tarpeeksi Way Outista. Typerät indie-pelit. Mä eikö se vaan kun on Ctrl-Alt-Delete? Erno haukottelee jo. Ctrl-Alt-Delete, what is this, 1999? Miten mä saan... Preparing to launch. App running. Missä mä näen, että app is running. Ottakaas hetki, tehdään Tärkeintä on ainakin, että Originsia ei tarvitsisi käynnistää uudestaan, koska se oli kaamaa. Okei. Okay. Yes, Dub Love in the house. Kuuluuko meidän ääni? Me Steam käynnistetään uudelleen täällä. Kiva, kun pääsitte. Tervetuloa taas kerran. Eli a game to crap. Vittu, tuo sanoi, anteeksi. Family friendly show. Mä haluaisin niin kuin Force sulkea tämän meidän pelin. Mikä on niin kuin Task Manager? Miksi ei ole Control? Eikö tämä ei ole kiinni missä? Niin. Where's good now? Rajallinen määrä USB-paikkoja, niin näppäimistö oli first one to go. Okei, okay, älkää lähtekö vielä. Mä käytän, otan ohjaimen pois, laitan näppiksen tänne. Tää on tätä. Me ollaan aina näin pähkähulluja. Aivan crazy meininki. Otetaan te ette näe tätä, mutta mä just avasin ohjelmahallinnan. Se on totta, mä voin vouchaa. Ei, saakeli. Ja Erno voi sanoa, että hommat hoidettiin, kuten ne on Petteri Järvisen PC-käyttäjän käsikirjassa kerrottu. Kyberbank-mainos tuli. Okei, Way Out pitäisi lähteä nyt. Mä käyn laittaa vielä ton... Kuuluu. Peli käynnistyy nyt, ei hätkyillä. Nyt se meni taas. Eikö joo. Ei. Yhdistetään Originiin. Jos se taas pyytää me todistaa, että me ei olla robotteja, niin mä en tiedä, pystyks mä siihen. Kautta öljyni. Koska ihminen sanoo kautta vereni. Täällä pelataan ihmispelejä. Okei, tuo on hyvä merkki. Nyt mä uskallan käydä vaihtamaan takaisin tuon ohjaimen. Sieltä lähti. Pelaamme tänään kahdella Xbox-ohjaimella niille kaikille, ketä kiinnostaa. Edelleen kuuma juttu. Että se olisi mahdollista. Ja EA, tunnetusti maailman julmin peliyhtiö siinä kanssa. No niin. Knoppitieto. Sanokaa, että kuulette myös noi peliäänet, niin sitten mä en enää ahistele teitä, vaan voitte tarinaan keskittyä. No niin. Eli sit sun pitää vielä joinia. Asiaa. Yes.
Ja eikö se ole sitten ihan vaan new gamea? Okei, nyt mennään. 4 katsojaa. What's your plan after this? I don't know. Haven't really thought about it. You haven't thought about it? That must be a first for you, Mr. Overthinker. There's a difference between overthinking things and being smart, Leo. Are you implying establishing the characters? Mm-hmm. Your words, not mine. Toinen on overthinkkaa ja toinen on underthinking. Se toinen on atleettisesti ja älyllisesti parempi. Se toinen on vähän huonompi kaikissa. Toivottavasti mä saan sen paremmin. Mut sä pelaat lentäjää. Okei, kumpi kuvaa? Fraud, sä... embezzlement, murder. Noniin. Hei, sä oot siinä jo nyt. Mitä tekoäly tietää? Okei, okay. Sä oot rational, disciplined, reserved. Mä oon täällä oikealla confident, short temper, joker. Mulla on alkamassa 14 vuoden tuomio. Sä oot ollut jo puoli vuotta 8 vuodesta. Short temper, mutta joker. Mut kasvatettiin orpokodis. Okei. Okay. Ei vittu, mä joudun olla tää straight man tässä. Mä haluan olla tää, koska sä oot vähän lihavampi. No se on totta. Vincent Moretti ja Leo Caruso. Vincent is dead. 20 vuotta myöhemmin. Aivan eri peli. Tämä oli silleen tekosyy tämä pelivalinta myös pelata kahdella ohjaimella yhtä aikaa, mutta lähinnä mä hain Best Co-op Games. Ja ostin tämän 3 €. Tämähän on kuin elokuva. Puolen tunnin päästä alkaa vituttaa, kun ei ole voinut tehdä mitään. Niin. Hey, whatever this guy did, or is in for, he did it. Saispa se pitää ton paidan kiven sisällä. Ne on vaan semmoiset irtokaulukset tossa. Niin totta. No eihän toi nyt hullummat näet. Mä katon jo pakoreittejä. Tuo vartio ihan lahjoittavissa. Mä näin sen kävelytyyli oli ahne. Ja tuolta jengiltä saa salee vankilassa duunatun grappling hookin, jolla voi flengata sinne vartiotorniin. Oho. Get off the bus. No et sä mua määräile. Kuka sä luulet olevas? Mä oon vanginvartija. Hei! Mä voin liikkuu. Chog. Oh, wait. Mitä tapahtuu? Farsi. Kyllä tämä on kiinni. Hei vai pitääks sun... Eiku ei. Oot. Suora lähetys. Mitäs mä haluankin lähteä vaikka tänne? Mitä noi tekee jos... On taas nopea kävelijä. Tää ei osaa jogaa tää. Hei, mun tyyppi vaan... Oota vaan. Hei! Huh. No niin, se oli vaan huono. Okei. Okay. Täällä on mylly, mä menen kattoo mikä meininki. Toi nyt 3 kertaa on ollut mulle silleen toi tyyppi, että täällä... Älä tuu tänne. Jos se 4 kertaa on 4. kerta on vissiin. No. Ei ollut. Ei ollut niin helppo peli. Minkä takia nämä inmeisit... Ne mölyää ja huutaa. Mitä sä niin kun odotin, teet siinä? Täällä on vihainen väkijoukko. Hei, etsitään toisemme, koska... Tää erottinen latautuminen käy liian vahvaksi. Move your asses inside. How many asses you have? Terve, terve. No. Miks pitää niin? Ei tuo ollut niin kiva tapa tehdä ensi vaikutelmaa. Miks sä kävelet yksin ja mä oon täällä jo? Tuliks sä vasta, onko mä ollut täällä pidempään? Niin, sä olit ollut jo puoli vuotta vankilassa. Se oli takaa. Kato, mua tönitä. Oi, mylly. Oho. Kaverini täällä. Okay. What do you want?
Et kannusta. Stay strong. Stay strong. Tappaa itse. You think I'm weak? You think I'm a pussy, huh? Mä tuon auttaa sulla ongelmia. Jos mä sanon stay strong, stay strong, se tarkoittaa, että sä oot ollut strong aikaisemmin. Sillä aikaa täällä. Oho. Oho. Mä kävelen käytävään, sä oot jossain ihan mega riotissa. Mä tarjoan täällä tää lohduttavaa, lohduttavia sanoja ventovieraille. Erno, onko sä jo jääkentässä? What do you know? Mitä tiedät? Hei, tähän hyvä, mä voin tota, nyt katsoa samalla sun keskustelun. Onko tää niinku mitä isompi tää tilaa, niin sitä tärkeämpi kohtaus. Nyt me ollaan 50-50. Shit, dude. That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack. Prison life, man. I'll show you my bones crack. We'll fight in here every damn day. It's way too crazy in this joint. Voinko mä puhua tälle vanginvartijalle? Stay strong. No, ei tarvitse tönijävä. Ollaanko me enemmän niinku stay strong? Onko mä vastakohta, kun mä voin olla vähän kovempi täällä näille tyypeille, niin onko se kiva? No mä oon tällainen niin. Hei, joo, sanon, joo. Että, hei, tää ei oo mikään keihäsmatka. We're not on a vacation, this is a fucking prison. Look, dude, I don't want any trouble. Just leave me alone. Relax, I'm just trying to toughen you up. Oh man, I'm not the tough type. No shit. Täällä on ihan kauhean nynny, joka teki selväksi, että sitä pelottaa. Okei. Okei, eli mä oon ollut täällä vähän aikaa ja sä oot niinku ihan fresh blood. Joo. Tunnetaankohan me toisiamme vielä? No, niin mä äsken istuttiin autossa, mutta onko se sit joku, niinku, oliko se joku tulevaisuusjuttu? Ihan varmasti. Kuten aikamatkustajat sanoo. Ei voi sanoa pottivankilla. Having the best day of my life, man. I'm telling you, best day ever. Mä löysin vankila sarkastisimman tyypin. Kysin siltä lisää. Why is that? Well, I got beat up. All my shit got stolen and my parole got denied. Get undressed. Sun paras päivä. Sucks mä sain porno se. My day look great. Oi ei, voinko vaihtaa vielä? Thanks for your support, asshole. Anytime. Tää peli on 50% niinku noiden vankitoverien niinku konsultointia henkisistä ongelmista. Mä en ymmärrä niinku miksi tää ottaa näin ison rooli. Mä kellan töissä vaan kävelen ja pysähän seuraavan kohdalle. Hey, what's the matter? Pari lausetta sanoo. Tää ei oo koko perheen leffa. Näkyy minua. Ihan. Yritinkö kääntyä? Ai! Miksi minua näin rangaistaan? Ihan, vai niin? Ihan hygieniaa. Tekemäni asia. Tää peli haluu, että mä istun tohon. Mutta... Mitäs tää pitää? Riittää juu. Perseeni on putin puhtas. Olisin slatti. Tän takia nykypelejä vihataan. Mulla oli vaihtoehtona avata ovi tai istua. Mä yritin avata oveen, niin se kiellettiin multa. Nyt on pitää istua. Oho, mut hei, valitset oman seikkailusi. En sano sitä englanniksi, koska joudumme rosikseen. Vaikka vika-elämä on media powerhouse, niin ei vielä aleta Disneyn kanssa. Joo. Väittelen. Cancel. Cancel sitting. Nyt se on. Ei se haluatko sittenkin? Niin. Se on sit. Stand up. Hei, mä istun tähän myös. My name is Williams, and this is my prison. Any questions? Yeah. When are we allowed visitors in here? Miettii. Hakat. No, pampulla mahaa. Oletko sinä? Ei, se ei ole ollut minä. Any other questions? Good. Mutta toi kysyi, että onko kysyttävää. Sitten tuolla oli kysyttävää. Pitäis tuon tarjota sulle ainakin one question tai no question. Go. Right. Pitäis voida sille Leisure Suit Larry-tyyliin niin kirjoittaa se, niin kuin mitä haluaa kysyä. Take condom. Leisure Suit Larry ykkösessä, jos pani ilman kondomia, niin kuoli heti AIDSiin. Oppa, tämä opiksi vankilassakin. Mikä elämä? Oh fuck! Tuu auttaa jo! Mä hengailen täällä, mä en mene muiden mukaan. Mä lähden takas tonne vitsailevan vankilaanjohtajan luokse esittelemään mukaan. Okay. Hei, Harvey lähetti mulle terveisiä ja ne ei ole silleen moi. Mites näet Harvey? Niin sanotaan hello. Mä voin
melkein hinkata mun ässiä tota vankilan johtajaa vastaan. Mun mielestä se on kaiken tämän sulla on noin, ekstra huomioiden arvosta. Sulla on joku Emmanuelle menossa ja mun pitää. Hei, mä näen sut! Hei, oh. Käänny muuhun päin, niin mä näen. Käänny sun... Juuri toi. Ei, se pyöri. Terve, hei, terve. Hei, mä oon tulossa. Nice. Tee oma juttu. I'm sold. Mä tuun B-siin. Kyllä ne varmasti mun päästään. No, come on, man. Halusin alastamalle seikkailulle hyvän ystäväni kanssa. Tosi liberaali vankila. Mä saan kävellä mihin tahansa. Mä olin äsken vartijoiden pikkujoulussa. Aika kiva. What's up with you? Meditation, man. Meditation, man. Mene nyt vähän nopeampaa, tyyppi. Ei ton pidä kävellä noin hitaasti. Se tykkää, että sitä katsotaan. Pientä catwalkia. The only thing that will set me free is walking out the front door. It'll free your mind. You better stop taking those drugs. You better stop taking those drugs, man. Sano seksuaalirikon. Not your floor. Not hey, your floor. So, siis look at the keep lip. Keep going, butt cheeks. Look at the lip on this guy. Tää juttelee kaikille. Let's go, get your cell. Eiks vartijoitakin vähän vituta, että hei, mulla on varmaan niinku täällä vähän statuutta, sulle ei mitään eroa. Siis tää on niinku oikeella. Pitääks mun sit tulla vaikka niinku hakkaamaan sut silleen niinku assertoimaan dominanssiin? Ehkä meistä tulee cellmates. Let's go! Close up 49! Inside! Hey, relax! I said do it! Go! Hey, take it easy, man. What's wrong with you? Close up cell 48. Seuraavassa pitää maksaa. 10 euroa kohtas. No niin, siellä sitä vähän kattelua. Minkä sitä? Lost. Someone wants to talk to you. Mm-hmm. Yeah. Who? I don't know, man. So who? Mä Harvey. Mä tiedän yhden tyypin, se on Harvey. Know. Onko se, että kun on saavuttanut tietyn statuksen kyseenalaisessa hierarkiassa, niin sä et itse sano, että tuu juttelemaan, vaan sä lähetät 10 metrin päähän jonkun sanomaan, että hän haluaa puhua sulle. Niin. Mulla käyttää tota ihan vaan. Mä vaan istuskelen tässä. Onkohan se minä, joka haluaa jutella sulle? Mä en tiedä. Okei. Mä en tiedä, mitä mä haluan. Vasen liipasi on looking for points of interest. Miks? Oh my god. Se aina mulla menee miesten takana. Okei. Okay. Points of interest. Siellä on. Hei, mä näen sut. Looking good. Good walking. You look no. like you need to work out. Just beef up a little. Next salute. You think? Especially if you want to survive in here. Yeah. Uh-huh. You should do something that'll get you in solitary. Any more really? Equipment. And why the hell would I do that? It's nice and quiet there. If you can't sleep there, you can't sleep anywhere. What are you doing? I lose my mind in solitary. No pain, no gain, man. Ootasä... Toi joku kynäniska fleksailee mun edessä. Watch. Left, right, left, right. Yes, istumissimulaattori jatkuu. Puutaso. Oh, kuolit. Istuit myrkkyyn. Alright. Mä aion käydä jokaisen point of interestin läpi. Not to brag. Oh, dippei! Aivan. Kulutaan. Enemmän liikuntaa pelkkä tää ohjaaminen on hyvä. Oh my god, mä en koskaan nähnyt sua erilainen atleettisena. Alright. What do you want? This is a private conversation. Go. Mutta onko täällä niinku mitään merkitystä? What do you want? This is a 10 ainakin. Se tulee jokaisesta vähän vaikeemmaksi, vähän alkaa putti loppuun. Nyt se vaan tulee saman tien ihan himmeä six-packilla käännähtää. Kiitos neuvosta, liikunta tuli lauttuun. Look, look, we want no trouble, okay? Yeah? Then tell that to your boyfriend. Ooh, tell that okay, to your boyfriend. Tää oli vissiin juomapelisäännössä. Oho, pelata koripalloa. Hey, mind your own fucking business. NBA 2K21 on outo. Mä oon kiltti. Mulle sanottiin, että paino vittu. I'm easy, it's my first day. My first looking day for friends. I'm just checking the place out. Do you have yeah? chess club? Your first day is gonna be your last day unless you start walking. Right now. Nice to meet you too. Hey, you calling me a cheater? Mitä sä olisit todella? He's right. Hei, mä käyn dippaan. Mikä sun ennätys on? Mä rikon 11. Okei. Skills. If I were you, I'd check the dice. I might just do that. So, okay, first day at school? I can only be first day at this school.
I've been to other schools. Oh, mä oon ollut kuitenkin vankilassa aikaisemmin. Take a look around. If you see any ladies, let me know. If you see any ladies, let me know. Ah, niin oliks tää se, joka heitti sullekin jotain läppää? Ai, koska se on musta. Found the class clown. Looks like I found the class clown. That's me? That's me. Tosi ylpeä. Well, I am. How come I'm not 11! 12! Hmm? I think I'm done. Tuo runkkari tää on. Them's fighting words. You guys seem to be enjoying yourselves. Mä tuun sinne alas. Koripallokentällä pitää nähdä. Me varmaan... siellä oli uusia tai lisää. Okei, mä tuun. Mä yritin jutella, mutta nää kaikki vaan sanoo. What's the problem? What the hell are these guys? Sä pystyt tosiaan tolle kevyesti hölkkäilemään. Mä voin vaan tolle tepastella. You guys seem upset. Of course we are. They took the damn ball again. Who did? The pain in the ass guards. Who else? Gonna fix my neck. Cairo. What? Ryhdä vartijalta koripalloa takaisin. Give it back. Hey. We got a new fish here. Yeah, we do. Joo, noin naapa mulle. Jottakaa mun tulee paras kaveri. Okay, listen. Why don't you come back with us in a couple of weeks? Hey, you really understand how the guards run this place. Voitko lopettaa? Hän taustalla hakataan sun parasta ystävää. Kuulkaas nyt. It's not about what I want. It's about what I want. That piece of shit better be happy he's on the outside. He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you, so it's a win-win situation for me. Yeah. Nyt myllyttää. Päästäkää mut irti. Kyllä, new fish. Hey, hey, what the hell? Yeah. Miten mitä minä tähän sekaan? Take him down. Come on, motherfucker. Miksi se suuttuu näin paljon? Miksi ne sanoo, että mä oon fucking idiot? Eikö sä niinku huomannut, että tää ei oo ollu mun tahto joutua tähän kehään? Hyvä, eikö sä ollu se rationaalinen? Saatana, I like you already. Hei, tää mun Joker ei saa tehdä mitään. Y on hyvä. Kiitos sanoa, mä just mietin, mutta Y on hyvä. Y on hyvä, Y on hyvä. Hyvä. Oikea laadukas ja hyvä tappelu on kahta liikettä. Joo joo. Rämpitä kahta. Oh noi, fuck, kaudu! Noi ei selvästi osaa, kun vaan ton lyömisen. Okei. Okay. Tää on eka pomo. Hei. Tyhmät linnakostot painaisi yhtä. Niin kuin minä. Näin. Kauhulu! Mikä muuvi? Aivan viaton ihminen. Counter much? Take that. Yeah. I up for pro mikä ehdo? Niin. Just kun me oltiin tekemässä niistä selvää, niin vartijat tulee paikalle. Hei, jättäkää jotain meillekin. Voi hei, minun on varmaan taas riittava You better watch your back. You. You better watch your back, tuli ylivoimaisesti parempi taistelija. Okay. Niinku mik sä uhoat ees? Hei. Mikä päivä? Tämä oli vasta lounastunti. Ei kun se on. Voi ei. Jos tulee mellakkaita tappelu ruokajonossa, niin mä tykkään tästä. Toivottavasti kukaan ei kiilaa, koska sit laulaa kyllä yhdeks. Ja tulee valtava tyyppi, kun sanoo, come on, I don't got all day. All right, thanks. Yeah, yeah. Next. Onko se pieni jälkkärä siinä tarjottimella kanssa? Joo, voi lukas. Mä en katsoinko mä oikein, vai oliko se joku pieni piirakan palanen? Miks se kiinnostaa sanoa? Minkälainen vankila tarjoaa jälkkäriä vangeille? Mun mielestä niin kuin jälkkärin menettäminen pitäisi olla ensimmäinen asia, mitä rikoksen tekijöille tehdään. Plot twist. Lost your dessert, right? Hey, is someone talking? No. I don't hear anyone. Hey. Me neither. Jos vangit on oikeasti näin sarkastisia, niin mä en
Aion ryöstää pankki. Okei, mä valitsen diplomatian tien. Ei mitä? Mä valitsin oikeesti! Oho. Se toinen oli Show Force. Mä nostan kytkin tää tuun katsoa, mitä te oikein sekoilette. Ja sitten ne perääntyy heti. Eikö ne tunne tää tyyppiä? Tää on arvaamaton, koska tää elää X:n ja Y-napin välillä. Okay. Mä tuun syömään sun kanssa. Mutta mä en jää jälkkäriin. Is that it? Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant? Whatever, man. Hey you, here I call! Ei taas! Ja se huusi, se huusi here I come. Hei, tuu nyt! Hei, come on! Mä en voi tehdä mitään. No voi, mä vaan juokset eteenpäin. Paina sitä RT-tä. Mä en jaksa enää. No, ja tässä kiitokseni. Vitsi, mulla on hyvä duo. Mä lähdin tänne kokkivuoroon. Ja naama suoraan paistorasvaa. Eikö se watch me? Nyt tää näyttää vaan, että tekee ruokaa. Tuoks tämä hummus? Tuolla ruokalassa on sit kuitenkin tällaisia teräaseita sille ihan up for grabs. Eikö se pitää ylittää puoli metriä? Back away. Hei. Onko tää? I don't think so. Ah, kevyt metallitarjotin. Joo. Ja siihen saa. Entä tää pannu? I like it deep fried. Ah, hylly. Time to take out the trash! Tää on kaatoton tohon eteen. Toi nousi vaivattomasti. Lisää kulhoja. Kerää kaikki, eikä siinä vielä kaikki. Ihan paska vankila, ei taita niinku mitään tehdä. Missä ne vartijat on? Ei, me mennään. Come on, what do you want? What do you want? What are you gonna do? Put me in prison? Die! Huh? Come on, first! Come on! What the fuck did you do? Take this! Take this! No! Damn! Mulla oli, meillä oli veitsiä ja pannuja, mutta nää voittaa noilla ahistavilla pampuilla. Meidän on saatava pamput. Ryhdytään poliiseiksi. Jatko-osa. Way in. Employment. Shit. I hate those things. Don't you have worse things to worry about in here? Vihaan neuloja. Some gangster. Hirveän hauska, kun on tapellut noin paljon. Vihaan neuloja. Be all right. Just lay down and rest for a while. Vihaan neuloja yhtä paljon kuin tappelukaan. Yeah, yeah. Thanks. Sanoit, että sä vihaat neuloja. Tuli vähän tommonen... Hei. ...Shehovi-ase. Hei. I'm Leo. Vincent. Listen, thanks. Don't mention it. Mitähän toi sun hahmos mietti tosiasiina? Taistelit hengestä, sitten tyyppi tulee paikalle ja vaan niinku juoksee eteen päin paikallaan. Kunnes niinku viime hetkellä tulee sitten repäsee sen toisen pois. Että niinku sitä ennen, niin kuin, mitä ton päässä liikkuu. Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all. That thing is love. Not interested. You know what? Fuck it. I'll do it myself. Wait. What? You can't just walk out of here. Of course I can. We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. All right, I'll help you. Just don't get caught. Okay. Keep your eyes sharp. Yeah. Tää mun hahmottavaa, kun päiväunen. Tap Y to nap. Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her. Missä se on? Älä vielä eksittää. Mä yritin hakata sitä, mä olin jotain rikki vaan tää kone. Okei, tiedätkö sä huomioon paljon? What can I do for you? Haluaisit mä tapaa sen? Ei, totta kai. Do you know when I'm getting out of here? Guards!
hurry. No. Mä luulin, että olisi tarjonnut meille edes mahdollisuuden. Lisäksi kuulin selvästi, kun kuiskasit kaverilliset, että haluatko, että tapan sen. Tulee jo, hoitaja on tässä. Älä paina B-tä vielä. Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her. Antti sanoi, että se on pelannut tätä. Ai yksin. Miten tämä pelataan edes yksin? Kahden ohjaana tietysti. Niin joo. Ja syödä jälkiruokaa ja jonottaa. Tapella vähän itsensä kanssa. Uskomaton mastermind. Kutsu hoitaja tähän ja sit kun se on selin, niin lähde pois. Se on niin ainoa vartija tässä. Siinä vartijan sitten. Lisäksi, joka on kiireinen kahvin okay, kanssa. Okei, fuck it. Puhu silleen, okay, sweet talkkaa se. Hei, toi yks karkaa. Do you know when I'm getting out of here? Mä kaduttaa jo olinosasta. Se on mun idea. Is that why you called me over? Yeah, sorry. But I'm a bit bored here, you know? I don't know. It's not up to me, but I'm sure it won't be too long. Uskoako se? Uskoako se vaan? Okay. Nyt voit tulla tappaa sen. Thank you. Hei, mä teen. I do the green duty. That's hilarious. Repeilee. Millä oikein naurat? Oliko hyvä? Sillä päätöksellä tämän voi päästä. That's understandable. Okei. Täällä on kahvia keittävä pullari. So, how did you end up working in a prison? I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense. Erno, voiko sä keksit parempia? You look a bit pale. Is something wrong? No, nothing's wrong. I'm fine. Shit, Vincent needs to do something about that guard. Moon. Mitä mä voin tehdä? Guard, how did you end up working in a hospital? Look at him go. No keksis joku syy, miksi sä teit tuon? Ei, sit vaan takas tuijottamaan kattoon. Oi, hyvä. Captain is gonna kill me. Mulla on hyvin intensiivinen pelivaihe tässä meneillä. Gonna need soap. Better head to the bathroom. Anything else? This terrible pain. I need something for it. What type of pain? Cardiac arrest. Miten menee? Mulla on se aset. Yeah, I've got this throbbing headache. I mean, it's just... I'm seeing flashes here. Is there something you can get me for it? I can't even close minun my eyes. Oh, onpa ollut kiva olla koko aika tässä hengessä. Ei sun pidä tehdä näin. Noin sä teet just ihmiselle, joka on ollut jossain koko ajan. Nähkö, kun palasi. Onkohan toi tappaa se vai lapsellinen viila? Hey, what are you up to? Nothing. Let's move. Yeah, sure. What are you up to? Onko pakko olla rehellinen? On vartija. Let's face it, kyllä me oltais jotain juonia, jo. Mä millään halus kertoa nyt teille. Oltiin silleen tyhmiä, että tiputettiin. Tiputettiin viila. Ja taas koripallokentälle. Mä tunnen, miten meidän suhde rakentuu. So, what's your plan? Excuse me? I know what you're up to. I don't know what you're talking about. Come on now. Niin tällä on jotakin tietoa tällä mun hahmolla, mitä nyt ei yleisölle niin kuin paljasteta. Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off. Mä koputin ikkunaa sun vuoksesi. Hey. What? Et voi feita. I'm sure you have good reasons to bust out of here. But I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help here. Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself. Yeah?
Like you did in the infirmary back there? You trying to be funny? No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. What about Harvey, then? Harvey, what do you know about Harvey? Who you been talking to? The walls are thin. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. Oh my god, yhteinen menneisyys. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that. Pitikö näiden olla jotenkin toistensa vastakohtia, näinhän samanlaisia geneerisiä kurpoja? Niin. Toinen on rationaalinen insinööri. Toinen, miten niin? Onko sun tyyppi olla jotenkin rauhallinen? No, tää on tullut niinku instigoimaan väkivaltaa. Ja tää oli niiden eka päivä. Voi että, mulla on 14 vuoden tuomio. Tää on pitkä peli. Seuraavat 10 tuntia pitää tehdä rekisterikiipi. Mm. Eikä hassuja. Oh, pyyhkii pois. Gei. Yeah. It's my plan. And I decide what goes down. You got that? Sure. Whatever you say. No, ei tasan käy. I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself. Yeah, I get it. So what's your plan? You'll know soon enough. Tottunut vierekkäin kuitenkin nämä tyypit, jotka on ihan vasta intro. Mun ärsyttäis tulee liian myöhään toi plansi. Se on niinku, että katoinko mä vaan. Niin. Niinku. Joskin tulee puolessa välisessäkin mukaan hyvissä HBO-sarjoissa. Mm-hmm. Ja nyt me ollaan jo täällä. Wow. Sepas oli helppo vankilta. Remember prison? What are you talking about? Of course I did. Ei vittu, nää muistelee siis tässä. You had an idea. I'll give you that. I got you out, didn't I? What do you mean you got me out? We got out together. Yeah, yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there. Don't forget I saved your ass. Twice. I don't know about that saving my ass part. But I'll give you this. A little bit. Benson, a little bit. Right. And remember next day, when we woke up? Kuinka voisin unohtaa? Näin kolme tyyppiä pöydän ääressä Fred. Puhuivat. Got a minute? Sitten sinä sanot, Fred, got a minute. Right, hei, et sä ollut täällä. Ai niin, en ollutkaan. En sitten muistakaan mitä. Se päivä oli helppo unohtaa. I need to get up on that roof. Can you make it happen? It's gonna cost you. Yeah, sure. I'm good for it. Just get me up there. Mitä tietotaito tällä tyypillä on, että se pääsee katolle? Se pukkaa sut silleen käsillä. Kukaan muu ei pysty. You're the best pucker this prison has ever seen. Hey, Fred. What's up? Back. Oh, good. What do you want? Got a couple of workers here. Need to change the scenery. Ah, sorry. We're full. Sure, we could figure something out, right? Guess we could use a few extra hands around here. And also, we want to leave. Yeah, I guess so. Vangin vartijoilla on paha heikkous. Ne ei kestä, jos joku taputtaa niitä ystävällisesti pohjataskuun. We don't have all day. We're waiting right here. Shawshank Redemption. Etsitään se juliste jo. See up there? Tämän pois. Yeah. Yeah. Spoilers. Siellä on valmis tunneli, kuten kaikkien right. Rita Hayworth-julisteiden takana. Ne tulee, jos ostaa sen, niin mukana tulee tunneli. Mä nauratte toi juttu itseä, sorry. Come on, Lee. I don't have all day. Sure. Porta tunnel. Just give me some time. Where is that thing anyway? Over there.
Excuse me. How the hell are you gonna get up there? How long have you been working up there? Miksi mä sanoisin not sure yet? Todellakin on sure. I just need to distract that guard. Then we'll be up there in no time. Yeah? And how are you gonna do that? Because I ain't doing that. That's for sure. Don't worry about her ass, Addy. I'll take care of it. Everywhere. Fine. Hey man, it looks like you missed a spot. Yeah. Seems like I have. Thank you. Thank you. You're welcome. No, I haven't seen you before. First time working up here. No, onks nää mun vaihtoehdon mitään hirveä oleellista eroa lopputuloksen kanssa? Yeah. I've tried every job in this joint, and this is by far the best one. The view and the smell. Really? Really. Okay, tää on hyvä nohtia, terva homma. Why? Not again. Mä kuulin, jos 10 kertaa yrittää, niin pääsee termomaan. Mitähän välineellä vaihtoehdolla on, kun on niin? Tää dialogi on aika... But I'm not calling. Oh, it's like that, huh? So, yeah, it's like that. You can keep working this. All right. What you want? Mun kokemuksen mukaan 70% maailman tervatuista pinta-aloista on amerikkalaisen 60-luvun vankien tekemä. Tai missä me oltaisiin 50-luvun? Mun pitää nyt valita, saaks mä tolta tyypiltä, joka pystyy järkkäämään asioita, niin levysoittimen vai pakotien? Can you help with that? Sorry, man. The only place with a record player is the warden's office. And how much would that cost? Money won't help you here. The only way up to the warden's office is to get caught up by the man himself. Hey, then we got Street Cleaning Simulator 2020. Mutta aika hyvä swabbailu. Hei. Okei, mä voin lopettaa vaan tuon. Okei. Mun ei tarvinnut tehdä vielä mitään muuta kuin soittaa poskihan tää. Hei, mun vaihtoehdot on aika pienet. Mä not again. Koitan kävellä pois tästä vankilasta. Niin, mitäs tästä nyt vaan? Should probably not walk on this. Okei, mä luulen, että täältä pääsee. Meeks tota varmaankin distractään tätä direktööriä? Jos mä menen tähän passiin. Hei, loppupuokkana nyt tämmöstä. Mä en kyllä ole tuon suoraan sanottuna kiihottava. Mä valmistelen tästä yhden miehen showta. Kävelevä okei, okay, eikä mun show. Show on parempi. Okei, okay, mä kävelen. Hyppä nyt! Nyt! Hyppä! You, what are you doing? Eikö tuo epäile mitään? Te kaksi tyyppiä yhtä aikaa teette näitä asioita. Hei, voidaanko synkata? Luulekaan, että otan sen, X tulee, niin mä kävelen heti. Just, valmiina. Go back to work. Ja... kohti! Nyt! Oi, no niin. Miksi? Okei. You, what are you doing? Just looking around. Okei. Go back to work. Ootan, että täällä tapahtuu joku animaatio, paina sitä X. Ja... here we go. Nyt! I can't climb this if the guard's watching me. No. Tarvitaan. Guns. Mitä se record player jää? No. Record player jääpä jos on auttaa. Tai sanoa, että Wardenilla on koko mestan ainoa tota, soitin. Ja sen toimisto pääsee vaan silloin, jos sinne kutsutaan. Nah, he's not so bad. No, mitäs sinä olet mieltä tästä? Tuo toinen vartija jos on arvostaa. Se toi meidän tota... webkamera-kamera, miten käy. Pitäis mä laitan tuohon keskelle tai muuta. Katsoja varten, no. Koska hei, mitä sanot? Pitäisikö me siirtää tota meidän webkameraa, kun se peittää dialogi, mutta mikä on parempi paikka? Ai niin joo. Pienemmäksi ja johonkin ylös. Ei kun ei heille kreitakin. Ihan se on. Ainahan se on pieni.
keskellä ylhäällä. Keskellä ylhäällä. Tai keskellä alhaalla. Siirretään toi, missä meidän naamat näkyy, niin vähän sivuun. Joo. Tämä sekunti. No mä tota, tervaan tätä kattoa sillä aikaa, niin se pitää niin kuin ihmisten mielenkiinnon yllä. Okei. Okay. Nyt tulee... Ei laiteta edes hetkinen planssia, vaan homma menee ihan livenä. Mutta mä en näe nyt tuota käskyä, mutta ehkä me ei tarvita sitä. Olisiko, no, olisiko keskellä alhaalla? Tulisiko siihen sitten vähän vähemmän niin kuin, dialogia? Jos ei, tai siis niin kuin, jos se ei, dialogi ei ulotu noin leveästi, niin... Kautta, tuolla he liikkuu. Just hyvä. Ain't no got time for this. Ja sitten mä vaihan vielä tuon USB. Joku päivä meillä on varaa vielä semmoiseen jakajaan. Ensin. Meidän pitää tervata kaikki. Not again. No niin, siellä me ollaan. En halua leveillä, mutta 6 katsojaa. Okei, mun tyyppi menetti hetkeksi kävely. Joo, mä en tota nyt löydä heti tapaa. Okei. Tervaaminen ei oo se juttu. Ei se voi enää huomata. Mutta mä oon kyllä tehnyt kaiken. You, what are you doing? Just looking around. Niin millä tossa nyt sais... Niin, ton huomio pitää nyt saada jollain herpaantua, mutta mä en tiedä mitä tässä niinku ois. Kyllä se varmaan oli se meidän alkuperäinen juttu, ja se on vaan niinku ajoitus. Ja Giselle on siellä ylhäällä, eikö niin, että se on se niinku ihan syy. Kaat tänne, vartija. Mä hyökkään täältä. Se on niinku heti. Just looking around. Tää oli vaikein puzzle. Sillä ei varmaan väliä kumpi tekee kumpaa. En. I can't climb up, yeah. The guard just behind me. The guard behind me. Pitäis varmaan saada tosta niinku mestasta ylipäänsä kokonaan pois. Hei vartija. Shubidi bubidi. tuon haluan nähdä lähempää. Joo, musta tuntuu. Voisko mä haluaisi nähdä vähän shubidi dubidi tuolla piilossa? Mä menen nyt tänne nurkan taakse. Saatan tehdä shubidi dubidi tai en. Tuu siivoo mun kanssa. Pitäks mä nyt molempia sitten erottaa? Tää on maailman jännittävin peli. Okei. Tervataan niin hyvin, että se tulee ihailemaan meitä ja sit hakaa taas. Tää sit tää pitää oikeesti saada tää koko katto tervattua. Okei. Hei, mä vois lopettaa. Tää on painajainen. Hei! Sä oot tuomittu. Aa, oh, hei, mä sain tän saa poikki. No niin. Hey, nyt. My broom saa ennen näkemättä noin shubidi dubidi. Mun pitää varmaan nyt lähteä. Right. Hei, samalla kun sä vartija kävelet tästä, niin... Joo, mä sanon sille. Hei, vartija, mun kaveri tulee pian sanoa tärkeä kysymyksen. Niin tee sä katso tuonne toiseen suuntaan. Mulla on sulle kysymys täältä. Älä tee sitä. Mitä? Mulla on samalla puolella. Shubidi dubidi, hyvä vartija. Hey, my broom is broken. Just stay here. All right. Oh. Toi oli se, mitä sä teit. Ei, mä oon vähän tämmönen... Mä oon bottom. Okei. Okay. No niin, tuu nyt. Let's go. Grab my hand. Ai vittu, en mä tarkoittanut tuota. No, miksi mä nyt oon tässä? Miksi mä menin siihen? Miksi mä piti tehdä tää näin? Hyvä idea toi. You, sä oot insinööri. Mä saan vähän nämmät jännittävämmät tehtävät, mä huomaan. I got you a new broom. Come here. Joo, mä vaihdan luuta ja hoitaja antaa mulle vesilasi. Get back to work. Yeah. Shoo-bi-di-doo-bi. No, musta tuntuu, että sä vaan tykkää tehdä. Olen viihdyttäjä ensiksi ja vanki. Elka olisi vanki vasta sen jälkeen. Okei, okay, I got the chisel. So, I heard you're the guy who knows how to get things around here. No, me puhuttiin jo. Ai
know I did 5 minutes ago, but lately I've been having I hear you're the guy who knows how to get things around here. I don't know you have to get a girlfriend. I'm way out of this shithole. Okay, partia kävelee. Mun pitää vetää tän sillä yli varmaan. Well, Vincent, let me put it to you like this. You better get used to this shithole. No, se on kaljaa sillä aikaa, kun sä juttelet. Ota sen interaktioi sen. Oletko kuullut jo Shubidi-Dubidista? Hey, can I ask you something? Olen ainoa, joka on kuullut siitä. Being a prison guard, almost like being in prison. I mean, you're in here all the time with us. Are you being a smartass? What's with the attitude? What's with the attitude? All right, look. People have accidents here all the time. Sometimes they slip, if you know what I mean. It's easier being cocky when you're a guard in here. What was that? Nothing. I'll leave you alone. Yeah. Sä oot pelkän Shubidi, et edes Dubidi. Olen niin vihainen. Okay, need to find a way back Shubidi. Out again. Shubidi iäksi. Ei voi nukkua yöksi. Minkälainen se Dubidi on? Sanos. Of course it's locked. Vincent, of course it's locked. Älä sarkastele. Okei, mä oon täällä jossakin nyt yllättävän helposti saavutettavassa salapaikassa. Mulla ei ole täällä mitään tekemistä. No. Of course it's locked. Mulla voi tönästä tuota epäkohtelista vartijaa. Shubi. Ja takaisin lempihun. Mä niin ottaa sanoa tää, mutta mä tarvii ehkä sun apua. Mulla on nyt tässä duunit kesken. Voi shubi dubi. Totta, ei siellä, hei se ovi sun takana. Aa, se, hei, no niin. Joo, fucker. Aika teki tämmösen pyöräytyksen vielä, täysin tarpeeta. Oho, luudan varsi oli vahvempi kuin vankilan lukko. Miksi me ei yritetty tuota eka tuntuis niinku mehukkaalta asioita tehdä? Just need to niin siis mitä sä niinku, mitä sulle, eikö niin sä sait sen viila. Mut sä oisit saanut sen tuolta mua. Joo, itse sanoo oikein. I love chisels, man. Leo. What's up, Fred? Got something special for you to read. Hope you like it. Sure I will. Kaikki traupit. Tässä on kaikki kliseet. Tässä on kirjoja jakava tyyppi. Tällä on vähän ne älykkövanki. Tähän on ainakin kova moraalivanki pääsee aina jakamaan noita kirjoja. Jos luot tarpeeksi kirjoja, niin ehkä sitten täältä vapauduttuasi voit auttaa yhteisöäsi. Yhteisön auttaminen voi olla. Katson. Siellä on fikkari. Tuonne fikkari. Mutta ei, Shubidin Pubidin. Pistä yksi. Mitä tää? Kiasi sinun käyttää sitä tuota sanaa. Excuse me. What? Okei. Saisin kuin extra viilti. I'm freezing. Could I have some extra sheets? No, it's not gonna happen. Älä mene. Ei. Ei. Stop that right now. Mä en sano, piece of shit. Mä en sano viivytelty sitä tarpeeksi pitkään, kun vilti, mutta extra lakanoinnin pyytäminen ei ollut tarpeeksi aikaa. Voi olla nopeampi. Onko mä aloittaa heti? Eka kerta, kun on vessan pönttöä irrottamassa, jos tiedät, mitä tarkoitan. Tiedät, taas on tarkkaan. Vessan excuse me. What? Miksi mä olin niin hidas? Mä vähän hävettä, että se ei onnistu aiemmin. Ihan rauhassa. Is tomorrow visiting day? Älä valitse niin nopeasti. No. Mä valitsin, että koetin jättää just viimein. Yeah, go to sleep. On kyllä väliä. Ei! Ei, come on! Siis mikä hyperolympics tää on? Okei. Okei, nyt mä yritän pitää sen mahdollisimman kauan. Siis tää on niinku nopeampi. Okei, juokse siihen pöntölle.
Hold RT, kyllä. Heti X:ää. Uudelleen. Nyt mä olen niin nopea kuin mahdollista. Ei voi olla nopeampi. X. Ei. Tästä tulee vaikeeta. Eikö voi voittaa cancel? Stop that right now. Mutta sä teit jotakin, että ei, I have nothing to say. Sitä ei tarvi heti niinku engagea sitä vartijaa, mutta sit jos siinä missaa sen aikaikkunan distract tästä, niin, si- niin sit se on mennyttä kalua. Mutta kyllä siinä hetken voi bostailla ennen kuin se jatkaa kävelyä. Mä voin kuitenkin aloittaa heti, se tulee eri suunnasta. Excuse me. Mulla on ehkä ollut vähän jännittävämpiä nämä tehtävät. Do you have a book? I can't sleep. Do you have a book I can read? What do I look like, a librarian? Go to sleep. Älä mene. Hey, what are you doing, you shit? Mä en olisi voinut olla nopeampi. Tuossa on pakko olla se, että mun pitää keskeyttää tässä välillä. Niin se kai on. Mulla on tossa niinku vielä ehkä jotain sille sekunnin kymmenyksiä, mitä mä voin tota pitkittää. God damn it, okei. Okay. Joo, ei siis, no koitapa vielä, mutta siinä tuli vielä uusi tehtävä, niin mä otan nyt silleen niinku kaksi pois ja cancellaan. Excuse me. What? Okei, nyt mä tuun. Weke? Joo. Is tomorrow a visiting day? No. La la la. Sure. Thinking yeah, of go to sleep. What are you doing up this late? Stop busting my balls, man. I'm not doing anything. Tulee sieltä kuin toinen. Okei. Okay. You go to sleep. Tuleeko sitä ohi? Just gonna take a leak. No niin. Voi palata työn tuohon. Toi tulee tuolta, josta voi kysyä sitten uuden kysymyksen. Hommat. No niin, tarkkaile. Mä kysyn Shubi ja se vaan. If you're now joining us. No. Guard, do you have a second? Yeah? Helvet. Can't sleep. Pöhä aikaa. Mä en saa uutta varmaa. What do I look like, a librarian? Go to sleep. Mä en uskalla ottaa riskiä, pitäisikö mä pitää taas? Joo, pidä, joo, äkkiä. Tuolta ei tule pitkään ketään, okei, koskaan. Joo, joo, nyt on hyvä. WC-ankka tulille. Mä en usko, että me saadaan sitä vielä. Onko varma, ettei toinen puoli ole? Joo, joo, ihan vapaa tai on. Nyt sä katsot, niin sillä on skootteri. Seis, loin nimessä. Olette vapautettu. Wow, wow, wow. Noin. No niin, sieltä se tulee taas se vartija, mutta mullahan riittää sille jutusteltavaa. Ja muistakaa aiemmin keskustelua. Minulla on yhä kylmä. What's in the hamster? Could I have some extra sheets? No, it's not gonna happen. Go to bed, inmate. I don't want to sleep. Just leave me alone. Just forgive it. She's off. Nyt sieltä tulee heti toinen toisessa. Yeah. Just giving a chisel. Is that illegal? Highly. In North Dakota it is. Älä puhuisille mitä ei oo aikaa. I'm on my way. Just clearing my head first. Olen ajattelematta aiempaa keskusteluamme. Olet siis vanki. Noniin, otas. RT. Oi. Teamwork. Hachupupudup, nyt sä joudut alle kyteksellä keksiä juttu. Ei, tää ei sovi mun tolle temperamentille. Kas hei, tässä vain viilan kanssa. Kusen.
you know. Go to bed, inmate. No, nyt niitä tulee ihan jatkoa. Onko sulla mitään pointtereita lempipuheenaiheita? No ne tykkää, kun niille juttelee kylmästä ja nälästä. Minulla on nälkä, mutta olen kylmä. Hey guard, what do you want? What did you say? Tää on aika hyvä, mä luulen, että tällä saadaan aikaa. Mä otan puheenaihe. Hei vartija, mitä, mitä sä sanoit? You sure? Yeah, now go back to bed. Tää se on noin lyhyt aika. Joo, se on tosiaankin niin kuin ihan. Terve! Tired. I love you, Shmoobidoo. Joo, coast clear. Pikkuhiljaa lähenee, mutta siis varmaan kahden ruumin päässä. Or don't you even speak, jailbreak. Tämä alkuperäinen tyyppi alkaa tulemaan takas. Ei, ei tule vielä, ei tule vielä. Mä voitin sut noissa dipeissä. Nyt lähestyy, lopetapa. Joo, yks ruuhi. ei, niin mäkin sanon, kun mä olin nuori ja tyhmä. Oikeesti, ei. No. Cancel. Fuck. mä tiedän, että ruuhit on niinku huumetta. Alkaaks tää alusta? Pitääkö mun? Ei kai sentään. Pääs on sankeilta. Ei, kyllä se mulla on nyt täällä työkalua. Ootas, elätä vielä mitä mulla eli kun... Tää bugittaa nyt tää. Okei, shmoobidoobi. No nyt tulee heti yksi tyyppi, joten nyt mä puhun. Hey, distract, nyt alkaa keskustelua, eli kyllä se varmaan niinku... Vai sanoko mitä? Antaako mennä? Kun mä vasin neitä, niin nyt mä en oo tekemässä. No nyt mä cancellaan, niin... No. Sä oot huono vesto. Yes, sir. Just gonna take a leak. No niin. Vauhtia! Okei, niin. Mä luulen, että sä oot kahden ruumin mies, jos tiedät, mitä tarkoittaa. Ruffa, ruffa, perkele! Ah. No nyt lähti tulemaan toivot on vielä, mutta... Sen jälkeen cancel. Helppo nakki. Ja tuleeko se niinku, saanko mä... En mä nyt sais ees jutella sille. No joo. Mä panan cancel, koska sä et tee mitään, eikö niin? Joo. Hey guard! No, discard the cancel. Hey guard! Hey guard! I feel like a fool now! Ei mitään. Go to sleep! I'm on my way. Just clearing my head first. Onks nyt vapaata? Se ei tarjonnut. Vaan joo. Ois tuo toinen sua lähempi tulee aika pian. Mä teen nyt kyllä tässä irtoa ruuviestaan. Jää, no joo, mee vaan. Viila pyrkylä. Ai niin, tää on, joo, ennen puolta väliä niin lopeta. Joo. Kello 5. Break. Ota, tulee toinenkin. Lopeta vaan. Go, go. Stop. Ditch movie doobi. Kroopy. Tässä se ei saa olla. Viila on unissani. Kroopy. Todella ärsyttävä juttu. Mä... Tää on... Ei, älä vielä. Tää oli tämmönen... ...muuvi. Hyvää iltaa, vartio. I'm tired. Yes, mä lähden kävellä tonne päähän ja... ...viilaan niinku huominen ois... ...vapaana miehenä. Kohtia typerys. Puhu itselleen. Paska. Joo. Nonni. Molemmat hengästyneet. Yeah. How's it going, Warren? Hengästyneet. Molemmat toi vessan ympärössä tai seinä on rapautunut. Oh, we need ladies here. Lights out! Ready? Yeah. Okay. Onks se vaan niinku vessa hommat? Mennään vessaan. Pippuu
välittömästi siinä valtava rotko. Lohikäärme. Olisi pitänyt muistaa jokaisen yhdysvaltalaisvankilan alapuolella on lohikäärmeen luola. Smell, man. Stupid founding fathers. Hei, tästä hyvä se. Aika me teka. Well, I like the view. Yllättäen A, silloin kun kiivetään portaita. Munani. Mitä? Ei. Onko penis irrotti? Älä vitsi. Paita aika. Itkeksä? Jolla tulee ikävä, ikävä muna. Vimuloikin. Tapasimme eilen. Mutta se tuntuu eiliseltä. Okei, eunukki, nyt sä voit keskittyä oleelliseen elämässä. Mitäs täällä nyt sitten? Mutta joku trigger on semmonen, onko se joku semmonen zoom, että se bongaa ne enemmän? Object of interest, sinä. It was there all the time. Eihän meillä jäänyt sinne. Pitäisikö me mennä sinne takas? Hei, täällä on joku putki. Leo, I need some help here. No, ehkä me voimme paeta sitä pitkin. Pidetä hengitys koomisen pieneksi muuttua. Tämä oli tarpeellista. Finally. Stop the fans. Ah, niin nyt me saadaan, joo. Stupid fans. Only fans. Tämä pysäyttää se tyhmä. Olen hän velho. Quickly, go through. Hold it. God damn it. Mä en muista slaissaa sun jalat auki pientä vierryy. Niin, osta. Itse menetti. Tai muuta. Ei, mutta niin miten mä pääsen täältä? Joo, no, mä haluan itseksi. Mä tuun varmaan. Pysähtykö se? Alright, shut down. Come on through. Todellakin. Alright. Voi, oi, oi. Need some help with the door. Get over here. Nää todella paljon niinku liikotellusti tukeutuu toisiin. Oh. Joo. Open 50% of this coke can. Minulla ei riitä voima. Olemme vahvempia yhdessä. It's a long way down. Yeah. We're gonna need something to get down there. Kumpi näistä osas lentää? Se oli toinen. Hold on. Vitsailija ja lentäjä. Check this out. What are you thinking? I'm thinking sheets. All right. Oh my god, sheets. Tästä tehdään kaikki. Viila on jo hoidettu ja joo. Viila ei ollut piirakas. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. Problem is, they don't allow inmates in there. You think we can sneak in somehow? Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Putting the mate in inmates. Once we have the cart, one of us has to hide in it. Miksi se vaan in? Then what? The guard will inspect it, and then bring it to the back room. What do you mean they're gonna inspect it? Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine. Okay? Okay. Toi on niin vanha suunnitelma, että luulisi, että joka ikisessä vankilassa toi nimenomaan toi pyykkikori tarkastetaan niin kuin hyvinkin tarkkaan. Muistakaa, että olemme vanhassa ajassa. Oh, täällä menneisyydessä eläminen on niin helppoa. Hei, wait! Ne karkas sellistä ja on nyt niinku töissä. Niin, mitä vittua? Vanginvartijat kuittavat aina. Hähä, laitan pyykit lattialle. Ne menevät uudestaan likaisiksi. Game over. Tällä on niitä. Hey God, can I ask you something? I don't have time for you.
Whoa, what are you doing, inmate? What do you want? Get away from there. Alright, I won't bother you then. Well, that ship has sailed, hasn't it? What do you want? So, when you're done here, where do all these sheets go? Hell, if I know. Go bother that guy instead. This looks like a sweet gate. What are you, an idiot? This sucks. Come on. I'm pretty sure there are worse things to do in this dump. Oh, yeah? I don't think so, man. You got that shit right. You're looking at a so, what would you rather do then? Whatever leaves me alone. I'm surrounded by fucking assholes here. Why don't you apply for another job? You're new here, right? Just get lost, man. What's your plan then? Well, first, I'll go to a strip club. Then, I'll go to another strip club. And to top it all off, I'll go to the best strip club in town. All right. Good luck. Thanks. Strip. Todellakin, niin kun sillä uskoo, että se nautinto, mitä tältä strippiklubilta saa, niin yksi ei riitä. Vastaan on yhden strippiklubin kaiken tarjonnan, jos pitää mennä seuraamaan. Nyt vankilasta pakeneminen toissijasta, haluan vaan pölliä tämän. What's wrong with them? I don't know, man. They just keep breaking down. Pieces of shit. Mä heitän ton jalkojen juuresta, toisaalta syyt niskoille. Hei, täällä on joku pölli pyyhkeä. Hey, man. I could use one of them carts back there. Sure. Name and number, please. Vincent Moretti, 3465. Gain access to back room. Vincent. Nope, there's no Vincent here. Sorry. No, I've been asked. Vincent, get the fuck out. Useless piece of shit. Sweet and you look like you're a smoking kind of guy. Well, I guess I probably am. You know, I got a good pack right here. I think it's got your name on. We are more than two. Why don't you go and treat yourself? In a way, we are. I just do that. Joko mennään. Ei älä sinne mene, Torvelo. All right. Don't get out now. I'm not planning to. Remember, stay hidden. Of course. And no sudden moves. Shh. Stop talking, man. Okay. They're gonna get suspicious. Ne kato niitä pyykkikoreja kauhean tarkkaan. Mun ne avaa ne kuitenkin. Kyllä tänne olisi ehkä pitänyt piiloutua silleen niiden pyykkien alle, eikä vaan mennä tyhjiin kärryyn, jos ah, ei sori, Vincent. Ai! I hate you. Coming through. Ne on likasi. Missä on kone? mitä tuo jyske on, Vincent? Ei kun minä olen Vincent. Sinä olet. Joku muu. Mikä mun nimi on? Oh. Näyttele lakanaa. What the fuck, man? What are you doing? Come here, get this fuck. Get the fuck. Se sanoi, että I don't know. Ai, yritti selittää. Surkea yritys. En tiedä, mitä teet täällä tyhjässä pyykkikorissa. Kyllä meidän taitaa sinne pitää kerätä niitä pyyhkeitä jo. Olettiin liikenteessä. Vähän soitellen. Ei. Soitellen sotaa ehkä. Oota, emme ehkä halua yhtään. Eikö, kyllä sä voit olla siellä, mutta ai, meidän pitää kerätä siellä kamaa päällä. Mikä farsi. Okay. Ei, stop it. Mennään siihen tuossa keskellä kaikkea. No niin. Okei. Okay. Ehkä pieni pari tuolia sinne sekaan. Häivittää epäilyksiä. Mä rätän omat vain tuolia ja joku sormi. Tiekää ne. Noniin, keräpä ne. Riittääkö yksi? Voi piilotua sen olla. Olla kummitus. Yksi joku pipo sen maan päällä. Näyttää kunnossa olevan. Hei, miksi mä lähden vaan kävelle? Mä en edes paina mitään, tää vaan kävelle. Leo, you know stay what? Put in there. Getting sick and tired of this. Hey, and we have an Aki. What are you doing? Hey, oh, come fine, on. Fine, fine. Little horseplay. Kyllä nyt voi vähän hetken aikaa olla pyykki. Tappakaa nuo. I want a bean. Damn, it smells like shit in here. Shh, keep your voice down.
Hei, toi hyvä hetki. Kerässä niitä, niin mä käyn vessassa. Really bad, man. Really bad. Just suck it up and keep quiet. Yeah, yeah, yeah. But still all the smell, man. Shut up. Otan liikaisin pyyhkeet. Okay, we're all set. Cover yourself. We're all set. Se tosi oikeesti riittää se yksi pyyhe. Nyt pari vielä pitää laittaa. Nyt siellä on kolme pyyhettä silleen ihmisen muotoisen esineen päällä selvästi. Vankilasta on turns out hyvin helppo paeta. Hey, what the fuck, man? What are you doing? Mitä se näkyy? Come here, get these guys. Put them in the hole. Not the hole. Avaton kannesta, se voi näkyä sieltä sama ilme kuin Brad Pittillä Burn After Readingissa, kun George Clooney löytää sen. Loukapää. Voi jatkaa. Tää voi nyt sitten, mutta ei niin, en voi tää työntää, koska en voi tosi kaikkien näkevillä hypätä sinne. Mä heitin joku 4 pyyhettä siihen päälle, mutta se ei riittänyt. Vaikka tosta tuli niinku, tai toi mun hahmo sanoi, että we're all set. Hei! Mut sit me ei oltukaan. We weren't set at all. Mä just toin sulle oluen palkkioksi hyvästä kärräämisestä, mutta... Noniin. Mä... Odotan hetki, että mä pystyn liikkumaan, nyt mä voin... Keräsitkö sä niinku paljonkin niitä? Siis mun mielestä kun 4 heitin sinne. Damn, it smells like shit in here. Shh, keep your voice down. Haistavaa pesulasimulaattori. Really bad, man. Really bad. Just suck it up and keep quiet. No niin. Still the smell, man. Shut up. Mutta... Eli keräät päälle ja sit mä laitan hidein. Hyvä, että tuolla niinku on tuolla korissa kuitenkin sit se mahdollisuus. Okay. Niinku olla ei. Hidden. Niin, tärkeintä on vähän katsella. Ehkä semmonen tulee. No, taas tää jumitti vaan kävelemään. Tää on vähän toi kärryn sijainti kusee tätä. Tää ei taju, että nyt ollaan... Ei, se ei vaan. Hihi, minä näen sinut sieltä, veijari. Tässä... Vankila on myös permaisin pyyhe. Tuoksulta tuolta. Noniin, eiköhän tuo riitä. Sillä mennä piiloon. Hei! Tomppeli! Kuuletko? Kuuntele! Älkää huolika, hän puhuu vain lakanoille. Tyhmä lakano. Ei voi edes saattaa minun pakenemaan täältä vankilasta. Ei. Okei, nyt pray the gods of laundry. Tekee niin paljon mieli päästä irti. Okay, see what we have here. All right, looks good. Nauravat. Get out of the way. Voiko minäkin hypätä tuon kärryyn? Okay. Partnerin on siellä. Get rid of that girl. Se on kerta kaveri.
Tämä on outo vankila. Sitä suuremmalla syyllä haluan pois. What are you doing? Get the hell back to work. Totta, se vasemmalla oleva. Ah, no niin. There's a problem with the washing machine over there. Oh yeah? What's the problem? It's broken. I don't know. Doesn't look broken. Stop lying. Doesn't look broken. Get back to work. Rikki. Se kertoo se yksi dude. No vittu. Et mistä sä tiedät, et se ei ole. What are you doing? Get the hell back to work. Voi vittu, mä en tiedä mitä tää hyppäsi jo. Oh. But can't you see there's a fight going on over there? Where? The people over there. What? They're not fighting. Yes. Define fighting. Hyvä yritys. Etkö näe, että tuolla tapellaan? Aivan selkeä vale. Tuo, herra, te osoitatte julistetta, jossa on vene. Tuo on tappelu. mä voin edelleen ottaa ihan helvetissä. Ei, pitääkö mun nyt tehdä tätä? Ei. Ironia. So what's the problem? The problem is all these machines ever do is fucking break down. And that's a bad thing. Yeah, it's a bad thing because when they break down, the guards come running to me. Fuck! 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 I'm good. I'm good. Must be the wind. Minä naamioidun peltipurkiksi. Peltipurki. Anteeksi herra, totta kai. Silver Star tässä vain kävelemässä. Tarkistan, että vankilassa ne on kaikki hyvin ja purkit oikealla paikalla. Tuo on turha työ, toi selvästi yhtä mihinkään. mä pyrin nyt pääsee eroon tosta sun vartiosta. Nyt mulla on asia. Ei, ei vittu! Sori. Mä luulen, että me saadaan kuitenkin. Okei. Pitää mennä toi yks. Get the hell back to work. But there's a problem with the washing machine over there. There's a fight in the washing machine. What's the problem? Pitäköhän toi houkutella johonkin, kun mä voin grabata sheettejä tässä. Okei, toi kääntyy, lähtee käveleen. First time I've seen someone smiling. Tohon pöydälle. Yes, because I'll be a free man this week. That's great. It is. So, how long have you been in for? 15. Hey! You're not allowed in here. Okay. Mulla on merkityksellinen keskustelu toi hän tyypin kanssa. Mä sanoin, että mun hahmo on vähän kärsimätön. Se lähtee juoksemaan ilman mitään syytä. Okei. Okay. Provoke. Aa, niin he sit saa myllyn. Hey, you think it's okay what he just said? He said something about your mother, and let me tell you, it wasn't pretty. About your mother? Se oli helppoa. Miten sanot tuntemattomalle tuon äitien läski? The fuck you say to me? Come on. Come on, get him up, come on. Maailman helpoimpia manipuloitavia. Hei, kuulitko? Tuo tyyppi sanoi, että äiti se on tyhmä. Break it up, guys. Stop. Enough. Get out of the way. Come on now. Get up each other. Stop. Älä mene tätä. Tää on nyt lähellä. Hei, tehdäänkö ne? Mä aloitan, mitä mennä tekemään tää meidän juttu. You know what I mean. Sun vuoro. Me, eikö se on vaan grab sheet? Siinä ei varmaan voi mennä enää sinne, eli... Toi tyyppi siellä... Se menee ees takas. Ei. Kuneltakin voi nostaa. Now we need to put the sheets into it. Ah, se sanoi suoraan. Mutta halutaanko mä näitä, että me vaan sidotaan näitä? Hei, mä näytän idiotilta. Mitä he sanoivat, että sheets? We have come to on, hand me some sheets. Yeah, I'm coming. You and your sheets. I'm getting too tired for this shit. Miten tuo liittyy mihinkään? Mihin helvetin? Varmaan. Kun
nämä sata pyyhettä, jotka suromme tänne tukivat ilmastoon, niin nyt täällä on puoli astetta lämpimämpää. Ja vangeille tulee tosi mukava olo ja nukahtava. Vangeille, miksi olet nukahtava? Ei kuin partioille. Mutta vangeille myös, joita olemme itsekin. Täytetään tämän vankille tuhannella pyyhkällä, niin se räjähtää. Idiotti. 3, 4 Ei, te ette ymmärrä, herra Warden. Olemme survaneet ilmastointikanavat täyteen pyyhkeitä. This place is gonna blow. Voin selittää. Tämä on tikittävä aikapommi, tämä koko rakennus. Täällä on niin paljon pyyhkeitä. Päästäkää nämä kaksi vankia ulos. All right. That should do it. Okei, okay. Yeah. Me seikaa, jos on varma. Let's hope so. Surkeen näkemäni solmu. Not a fan of heights? Not really. Let's hope these sheets will hold together then. Wee. Well, what do you mean? Well, it's sheets. Intialainen ruoka oli virhe. Oh, shit. No niin, koira. Siellä menee vartsaa ja on itsenäinen. No niin. Red, right trooper, ystävä. Ready to get down there? Really? It's pitch black. We need a light. Ah, fuck it. I'll go first. Fuck it. Oh shit. You okay? 200 metriä pudotus. No tartteeko siellä nyt loppuun? No nyt ihan pohjaa. Mennään kaiken. Can't see shit down here. Jumma vinkkari. Can I get some light over here? How the hell did you end up there? I just slid down a bit to the left. What? It was all dark. It's explainable. I'm in a different area. Light, you can't reach. Smartass, huh? I'm concerned you think like. Oh god damn it! This water smells like shit. Can you miss the crack? Well, it is shit. Are you being funny now? No, I'm just stating facts. You're waiting in actual shit. Fuck you, man. Hey, Leo. A valve. Go check it out. Tässä siihen valveen juttuja. Hey, the water's being drained. See if you can find an opening. Kristalliavain oli täällä. What about me, the other guy? Todella iso identiteetti. En minä kyllä täältä mitään löytä. Mä löysin tosi välvin. Oliko se niin paha se vankila? Se oli hyviä jatkereita. Sä et päässyt koskaan edes syömään sitä. Totta. Mä syön ruoan muruakaan täällä ollessa. Mun pitää pakko vähän mainostaa, vaikka arvostan meidän kolmea katsojaa, niin laitetaan vähän tämmönen hätäinen mainos, että saadaan ehkä 5 vielä tänään. Sairasta. Ei maailmassa voi olla niin montaa ihmistä. 4, koska me olemme 1 niistä. Hetki vaan. No Peija kasva. Mun pitää varmaan tehdä jotakin.
Okei. Tota... Mitä jos sä tuut tohon lähelle? Pystyks mä antaa tää fikkarin sulle? Ehkä mä en uinu niin hyvin kuin olisin voinut. Katsotaas. No. Okei, mä luulen, että it's up to me. Mä en ehkä kattonut. Kaikki juttuja. Onks tänne veteen osoittaa? Eka loppuvastus, inhottava viemäinen rotta. Silinteri ja keppi. Ole inhottava. Hey Vincent, I need some light over here as well. Älä lässytä. No. Tosi paljon vaikea painos pakenemisesta on jatkuva toksinen kielenkäyttö. Homo. Miks? Yhteinen plääriä. Vittuako vikisen? Hei. Tää liian kaukaa. Tuupa nyt lähemmäs valon kantoja. Siinä on joku väkipyörä. Joo, mut aivan mahdotonta ilman valoa. Hei. Aijaa. Eikö sä pysty interaktioimaan? No. Ei mulla oo mitään niinku... kohtaa, mistä mä saisin sen läpi. Onko se antaa mulle? Onko se ovi? Se välis? Se ees? Sinne vaan. All the way. Mut sit tossa on seinä, en mä sit saa sinne. Aa, oh, paitsi. Another valve over here, Leo. So, kaikki sun naamalla. Looks like that one stopped the water flow. No niin. Back to the shit water it is for me. Ah, ei se lukkaan toi. Vaan tänne. Onko se sulle jotenkin niinku... Pääsäkö se nyt johonkin? Mulla on täällä tämmönen lukossa oleva ovi vaan, joka... Ai niin, tuu antaa se. Vincent, hand me the flashlight. Et helä, et helä, et sä. Sinnepä. Sä oot siellä. En anna. Anna sen, niin teen ottamiseleen. Älä yötä nyt. Noniin. Oh, täältäkö tämä tuntuu? Nyt ymmärrän. Ymmärrän, miten Vincent lakkesi. Joo. Auttakaa minua. Joku tulee taskulampu kanssa. Aha, sinähän se vaan. Olen täysin sama. Olen Vincent. Mikä toi oli? Joku larussa. Voi, kiitos paljon. Eipä käsi. Ystävyyden shoo. Saman tien nyrkkin alla. Fucking hate. Se on huonoin puoli. Pitäisikö yhtä aikaa? Ah, joo. N, Y. N, Y, T. Nyt. N, Y, T. Oh, you. Nyt. Noniin. Close enough. Toi ai, kyllä tosi noni pitää ehkä. Älkää vittu leikkiä. Probably is. Yeah, like I said, let's hope there aren't. You're not scared of rats, are you? Me? I'm not scared. It's just that, you know, whatever. They're disgusting. Right. Huhhuh. Tämä meidän tokavankipäivä oli jo paljon parempi. Mä en halua täällä 14 vuotta. Mä en ymmärrä, miksi asiat alkoi tapahtumaan heti. Hei! Ahistava munkki. Tuntiko se on? Mä oon tosi huono näissä luolissa. Nope. Meissä aina edeltä. Tuli voi tulla. Huono. Ehkä. Tää liian helpolta. Vai tuntuu.
Mitä? Katsoa ylöspäin. Sitä ei ole ohjelmat. Niskani on niin jäykkä. Auta, jaksat 50% ystävyyden voitto. This way. Oh fuck. It's too high, man. And nothing to climb on either. Here, give me your arm. What for? Because I've got an idea. Turn your back against mine. Ei, ei! Classic. Are you kidding me? Just remember to look at my back. It's never gonna work. Tuo on varmaan hirvittävän vaikea. On, en tällä kohdalla. Ei mennä hissellä alas. Eikä kato. Easy now. It'll be much quicker if we go together at the same time. Jaa, hoi. Oi. Tää on ihan, tää on hulvatonta. Oi. Hua. Tuo joku kattoo silleen. Nähnyt ihan selvästi, että katsotaan pyydyttää paita odottaa vaan pappu kädessä. Kamera. Ei, varo. Oi. Take it easy, I'm gonna fall. Okei, okay, niin ei kannata kiirehtiä, jos toisella ei ole valmis. Jop! Hei! Kuolema. Ja yks ja... No. I fucked it up. I fucked it up again. Okay. Ja nyt. Oota, mä oon mennyt... Easy, man! Oota, minä olen yhden jäsen. Aa, niin mä oon toi. Niin sun pitää tulla vielä nyt ylemmäs, joo. Noniin, nyt ollaan back in the game. Ei! Yes, ja nyt taas, joo. Ja nyt mä oon paikallani, ja sit taas. Ei! Ei! Sä oot vasemmalla. Noni. Here we go. Noin. Ah, okei. Okay. Oi. Oi. Se, joka jää, niin sanoo, ja sit toinen joutuu jättää välistä. Seuraa. Aivan mieletön pelkiä. Okei, okay, oota. Ja nyt. Ja sitten taas. Ei, mä mokasin. Noin. Tuu vaan. No. Ja sit taas. Oota, älä tee mitään. Ah? Oota, ei. Älä tee yhtään mitään. Nyt. Oi, me ollaan. Muistatko, kun kuoltiin kahdesta? Maailman helpoin. Last, Fredo Heights, something like that. Are you fucking serious? A wrench would be nice. Niin on hyvin spesifi tarve aina. There's only one place you can get that workshop. Yeah, damn it. I guess it's the same way down, right? Yeah. No childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Shit. Nyt kun ne jotenkin luovu toivos. Mä oon tehnyt aika paljon uskomattomia asioita. Mutta The Mutter. Se on sitten enemmän. Ois nyt hampailla avannut. Kukaan paljon tää peli jatkuu vielä? Tämä oletat, että me ollaan lähellä. Onko ne taas palannut niihin arkihommiin? Siis ne vaan niinku yrittää... Mut makes no sense. Tuolta voi vielä palata. No ne palas sinne. Sitten sinne sellinkin. Siis nää on niinku ollu sille pelillisesti aivan turhia. Nää on vaan päättynyt epäonnistumisia sitten. Okei, okay. Eli tää koko peli on tätä. Fine.
Missä se onnistuu? Hei, ulkomaailma. Litter. Yeah, whatever. Just give me what I need. Damn. Now that's what I call a piece of machinery. Quiet. And try to concentrate. Okay. Oliko meillä plan? Vai tuleeko plan ilmi? Smuggle wrench to your cell. Olisiko täällä high voltage huoneessa jakoa vain? That's a nice tool you got there. This one? That's a there shitty one. That's a nice one. Ah, metal. Niin nyt on joo. Metallin paljasti ees kula. Hail to the... You know where I can get the tools from? Sure. Over there. Sure, over there, okay. No mä oon löytänyt ehkä paikan, mistä saa työkaluja. Nyt, minkälainen meisseli taskussa vaan? So satisfying. So satisfying. Hyöttää se musteri siitä. I don't think I've ever used a lathe before. Lathe? Sorvi. It's hammering time. Joka ei tee mitään. Niin kuin Raskan leikki. Vasarassaroo, pam pam pam. This could be useful. Investigate, okei. Okay. Nice saw. Saw. Hey, is this the place to get tools? Yeah, yeah, sure. You can get them here. Until they blame you for losing them. Hey, watch it. Okay, that's it. It's a wrench. Is it always this hard to get a tool? Not at all. Why don't you give it a try? Go on. No niin, tuo ystävällinen tyyppi sanoi, että tosi helppo saada työkalut. Ei tarvitse pyytää. Guard! Can't you see I'm busy here? Pitääkö me päästä sinne? Fucking hands on. Real buzzer. Nice. Wrench? Don't I recognize you from somewhere? Still a wrench. Maybe? You used to work in the laundry room, didn't you? Mitäs saat sen pöllittyä, jos mä kyttelen sen? I got transferred. Ah, so that's where I know you from. Probably. Why are you asking? I'm just asking. So, what is it that you do here? Okay, fuck you, Vincent. I'm off. The wrench left. Joo, itse asiassa ei mua kiinnostakaan, mitä sä teet täällä. Looks like there's something behind that bin. Mitäs täällä askarella? Hehehe, vangi karkuri. It seems like there's something behind it. Hei. Mä kyllä ymmärrän miksi, kun tähän on pois päältä tää laite. Joo. Mut siellä on vastapuolella paikka, missä mä voin laittaa tän. Mut mä en tiedä, miksi pitää tehdä, jos kertaa. Mm-hmm. Jos sä meet sinne äskeisen paikkaan. Mutta eikö pointti ollut se, että siinä on metallin paljasta? Niin. Voi helvetti. Täysin red herring. Mitä? Tässä on metallin paljasta. Miten sitten? I can't do it. Pidän me tuomiosi kohta 30 vuoteen. Jokainen schmubi ja tai duubi. It's worth it, schmubi. Täältä on sitten enää, mitä otetaan samaan tuon. Oliko tähän voltage volt juttu? Joo. Okei. Okay. I guess I'll follow you, boss. Ai niin, sulle edes juoksu. Schmubi. Together wicked piece. Oh my god! Sun naama hajosi just kameraa ja viikset leijaili. Minun naamani. Mitä? Anteeksi? Ei mitään. Onneva tämmönen hetki. Hetki oli tossa. Must be the wench. Selvä. Mennäänkö sä kanssa sen? You know the drill. I know the drill. I also know the winch that my associate is smuggling at the moment.
in dreams. I don't like those dreams. Tyhmä vankila, kyllä tossa on tommonen ikkuna. Täysin tarpeen. Lasit on ikkuna sillä, että mistä voi ojentaa työkaluja tai vaikka pyssyjä. Tää ei oo meidän Kalleen vankila, mutta täällä on paljon salapaikkoja. Wow. They actually fixed something around here. All right. No. En tiedä, oliko tuo kiinni. Sorry, mun place. Onko kaikki kunnossa? Oh, I don't know. The whole thing about the wrench. Hey, guard, we have a wrench with my friend. Joo, selvä. Kiva juttu päällä. Sure you do. Like you guys could steal the bridge. Hey, how long did we buy that? Guards, there's a problem. What is it? Let me show you. Come on. Let me show you. No niin, se on shmoo-shoo-bi-doo-bi. What's going on? Kato. Keksi jotakin. They're fine. Yeah, I can't do the shoo-bi. They're fighting. Can you at least do there's a problem downstairs. They're fighting. Let's go. All right, step aside. Let's go. No niin, nyt meillä on kaikki mitä voi tarvita. Up against the bars, inmate. Did you hear me? I said up against shake the bars. Down. Shake down. Missä se on? Mä en ole ihan varma mihin se menee. How it speaks smooth. Sitä on ihan Shawshank. The Warden on vielä tämmönen pelottava kristitty mies. Ei tietenkään. Inside! Go! Mutta mun tushumi. Shhh! Hänen kanssaan vankkelapausuunnittelu oli hirveä vielä. Help Leo, sä mietit painossa. Hei vartijat! Te ootte ihan tyhmiä. Get over here! Now stand right there! Do it! What are you looking for, a wrench in my pants? Can't hide it here. Can't hide it here. Keskellä pöytää. Back up against the bars. Yes, they're in there. Come on! Arms up. Stand over there. Shake down with the shmooby dooby. Hey, you good? Hey, baby. Uh-huh. That's mine. Sulla ei sale on. God, I missed you. I miss you too. Katsotaan. Tulee joku hirveä kanttura. Idiootti! Sinä ja kaverisi pokerilla. Olen joutunut shmoobidoobille. Yksin. Don't worry. Maita mies shmoobidooba eli nuo. Who's that? His name is Vincent. Seems legit. Kertoo muuten. Jos haluaa eroon muutenkin. I mean, we both thought we could trust Harvey. Okei, nyt vähän tarinaa. Take him down as much as I do. What? Harvey yhdistää what? Meitä. I don't know yet, but I'll find out. Okay. So, how's Alex? Well, it's been 6 months. He misses his father. Shit. Voit paskaa. Mä luulin, että hänellä ei olisi kerran. Laskin kaiken sen varmaan. 6 kuukautta, come on! No, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle. Good. In a way, I am. Any trouble from Harvey? Don't worry about that. He won't find us. And you're sure? Yeah. I got us a new place. We should be safe for now. That son of a bitch. Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused. Hey, why are you still waiting? I've got nobody. Maybe she just missed her bus. Aww, that's most schmoobie. No more visitors are coming in today. You want to make a phone call? Or you want to go back to your cell? I'd like to make a phone call, sir. Let's go.
Mitä vittu et tullut kattomaan? Carol. Kuulostat raskaalta. Because I'm at home expecting our baby. You really need to move it this time into my doom. No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison. I'm gonna be out soon. Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Hei, tuu soittaa vankilasta. Voisiko olla vähän? Remember you? No. Tuo on niinku, sä olisit keskeyttänyt sen niinku tärkeän. Carol. Rutiini. You know that he killed Gary. He was my family. Okei, sä on tapannut Garyin. I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed. Please, you know I have to do this. I can't believe you, Vincent. Hello? Hey, come on. Come Hello? On. Hello? Shmoobly? God damn it. Shmoobly doobly? Ai joku vasta. Ahistava piirrosakari. Ei oo jääkkäriä enää. Oh, se muuttui, kun tekstuurit tuli tuohon lasanien päälle. Tämä herkullinen piiras olikin vain umppu. Nyt ainakin haluan pois täältä. Kävelee ulos. Valtava ovi. Sä nakkelee niskaa. Toivottavasti tunnette piston sydämessänne. I'm ready. Siellä kyökin puolella. Se oli kyllä huono piiras. Noniin, let's use the wrench. Eli joka yö me päästään vessanpöytön kautta ulos. Tavallaan symboliikkaa elämälle kyllä. You got the wrench? Yeah, just don't drop it, okay? Clink, are you kidding me? You think I'll do this climb again? Let's hope we don't have to. There's nothing to hope for. It ain't happening. No. Oota, tää ei oo oikeesti... Mä en oo dramaattinen, vaan tää irtoo tää piuha. Tässä sitä ollaan. Awkward. Minun olisi hirveän helppoa vaata, jos vain ojentaa. Handover. Niin, että... Alko vaan duun. Miks sä tanssita minua? Hei, tuo oli ihan omituinen bugi. Tai niinku, en jaksa enempää. Minun vuoro. Nyt tippuu alas. No, uudestaan. Se katsoo silmiä kaikki tuon teon jälkeen. Niin hetkinen, siis nämä on kuitenkin ilmeisesti tehnyt uudestaan se seinää pitkin kiipeämisen. Joo, me ei pitää mennä. Ah, teamwork. Suoraan Wardenin toimistoon. I can't believe I'm out of this shithole soon. It's not over until the fat lady sings. Oh, she's gonna sing. Trust me. Well, you're a lady. I sure hope so. Give me those yellow. Hey, stay tuned. No. You jump over things? Yes. That's how it goes, man. Like a madman. I think you jump over your feelings. Yes, mä löysin. Nä. Viimeisen. Älä mihin voit mennä. Juuri uudelleen kasvanut. Nyt muista. Runollinen vanki. Ihan niin kuin myös kokenut outoja asioita. Joo. Mitäs sillä sitten? Kolme puulaatikkoa. No tonne. Voi hyvätä sitten tonne Rivierä. Oh, mä oon aina huono parkkeeran tasku. Hei. Oi. Died by the trolley. No se on nätisti. No, oh, niin, ei ole mikään hattutilineiden peli. No niin, mennä. Right behind you.
häiritsemmekin lähellä suosta. Actually inside me. Okei. Okay. Minun valtava vatsani ei mahdu tuosta. Eikö? Tos hauska, kun toi kaatuis. Get the fatty. Okei, vartioitaan kello jotakin. Ne ei liiku. Eikä enää mitään tekemässä. Se nyt sinä. Hiljaa, älkää nyt kertoo. Sektori 7. It's one of the worst sectors. Okei. Okay. Sinne vasemmalle pääsee ainakin heti. Helio, get over here. We gotta bust this door open. Okay, on three. One, two, wait, wait, wait. I can't count. Let's time it with the thunder. Okay, okay, sure. Oops. What was that? Hey! Oh, shit. Let's try again. Just a couple of more like that. Hei! You hear that? No, stop stalling. Show your. No, onneksi noin on näin toheloita. Oh shit. Let's try again. Hei! Jee! Yeah. Ulkona ainakin. Heaven suoraan vasta tervetulle. See that tower? That's where we're heading. All right. Hey, watch out. Shit! Siellä on the dude, the man. The legend. Ei vai. Hän ei meitä näe ikinä. Pakkia. Eikö se vetää? Don't move! Tää kaapain, fuck all. Pitäisikö meidän lähtä kävelee silleen rapukävelyä niinku siellä tornissa. Mitäs me ollaan niissä? Hei, olette pidätettyjä. Vähän curveballia heittää. Heikkuutemme. God damn it! Ois vähän tekee asiat tässä. Noni. Eli kaataan varmaan niinku eri suuntiin sitten. Niin kuin siellä, missä oltiin aiemminkin. Joo. Fuck. Ei. Mä sinä tänne. Take down. Siis en mä tiedä, kuinka se oli. Oi, take down joo. En mä ymmärrä, miksi näitä olisi useampi. Ei täällä ole ketään muuta, eli... Pauhtia! Take mä en saa sitä kiinni, koska mä oon niin hidas. Aa, se mun tyyppi osaa hölkätä. Pitäisikö mun... Todella raivostuttava. Oh, kuole, kuolee! Kautta shmubin. Kautta shmubin, pitäisikö mä hyvä tappamaan kalhaa? Onko se jotenkin tavaraa?
se oli niinku silloin se yksi tuli takapäin hyökkäs vaan. Ei se. Ne se animaatiosta tekee ei noudat tai to vastannut sitä mitä pelissä tapahtui. Sloppy riding, I tell you. Tämä oli edes mikään oikea vankila. Minä eikä... Jumala, täältä tullaan saan sinut kiinni. Tuossa tuokiossa juoksen täysiä sinne päin. Ja äiti kun saa kiinni, se otan vartijat. Täällä on vankikarkuri ja minä. Break. Ja minä. Come on, man. Was that entinen vankikarkuri. Se ei vala ollut. Shmood. Nyt nimeni on myös Shmood. Wow. Okei, lue sä, niin mä kierrän ja meen sitä ikkunasta. Ai niin, niin tosiaan, se vapaus. Cat brother. Hei, lintu. Kerropa sinulle suunnitelma. Hei. There you go, buddy. Enjoy your freedom. Oho. Fuck you! Hei, vitu runopoika, tuu nyt. Mutta tuo on lintunen. Hän kaipasi vain vapautta. You freed some, hei, achievement. Jumala. Being a total pussy. No. Keeping your eye on the prize. Let's see, the Pacific Ocean. The Pacific Ocean? Oh, we're here. That sounds nice. Tyynivaltio, se kuulostaa kivalta. Mennäänkö siihen? Africa full of lions and shit. Let's see, the Pacific Ocean. Enää mitään ihan järjen jättelää, se on nää vankila kunnit. Nice. Mitähän tää on mieltä asioista? Eikö vesi ole sinistä? Tässä se on the kello. Pacific Ocean. What I wouldn't give to be there right now. Be there. Tää koska ois kuullut siitä. The Pacific Ocean. What I wouldn't give to be there right the now. Seas. Shit. Sailing the Atlantic Ocean. Careful. What a great way to retire. Sailing the Atlantic hey, Ocean. Hei, ootko? Sä et elä eläkeikää asti, jos sä vedät tätä haaveilua. Oh, siis to be a globe. Hirveä tilanne. Pakenemassa jostain vankilasta ja miettimään eri paikkoja planeetalla. Toinen työpari on jo toinen jalka ulkona ovesta. Tuu nyt vittu! Kidutetaan. Oh, Atlantin valtameri. Siellä sitä on, sitä valtaa ja merta. Did you see that Carson show last night? Nah. Any good? Great. Who was on it? Oh, who were the guests? I can't remember. I must be getting old. You're not getting old. You're just drinking. Mistä? En mä voi sanoa noin. Mä tiedän, että sä juot liikaa. Hei, mulla on täällä. Saisiko siltä hemaiselta hoitajalta taas lasin vettä, jos pyydän oikein kiltisti? Nyt on yö. Sinä tuot minulle vettä. Outo kohtaus. What the hell were we talking about? Carson! Right. Shit? I already told you. No. Well, you should have. It was great. What the hell are you talking about? You're all mixed up. No, ei nyt mikään takedown onnistu. Eipä. Okay. Come on, movie. Okay. Molemmat yhtä aikaa. Mä otan tää vasemmalla. Hey, it's getting awkward. Eipä yritin! Kiusallista. Mun vasen vai sun? Viime hetkellä sitten kuitenkin. Mä toin, että houkattelee omat. Alright. Ei. Nyt tää mun pukittajana kävelee. Mä syytä. Mitä sä oikein tutkit siellä? Vaikea selittää. Ehkä helpoin taas sanoa, että Xboxin ohjaan ei toimi. I hear you loud and clear. Shit, I already told you. No. You should have asked Daniel and Tina Normelle. What nyt. Ei, nyt on painan väärin. Bastard. Come on, kyllä tämän peli pitäisi tietää, mitä me yritetään. Kolmannella kerralla antaa vaan periksi. No niin, kyllä tietyn päät räjähti. Voidaan ottaa aseen ja ampua ne. On meillä nämäkin. Fuck it. Tää on toi eka pelikerta hiipii, sit kävelee, sit juoksee. No niin, kumpi nyt? Mulla tää oikein puhuu. N, Y, T, nyt. Oh, nonni. Oh, tää vielä lyö hiipii.
kissalan pojat sai selkeänsä. Painetta kamera. Kuolema sinivuokoille. There's the tower. Kuka ei saa olla? Tuolla äänellä. Eikä noin tosiaan olisi poliiseja varsinaista. Kaikki väärin. Mut muuten vitun hyvä. Shit. We need to get out of this room. No. Käännyn kuiskaamaan sulle. Hei. Katsi varoittaa valoa. Mä voisin vaikka vannoa, että sä nostit kädet ylös ennen kuin toi valo oli päällä minun. Täytyy muistaa varoa valoa. Defeatisti. Jäämme ihan kohtiin. Poliisit vihaavat isoja mörköjä. Edelleen poliisit. Mä en oikein tunnu tietävän ihan hirveästi siitä, missä ovat ja mitä pitää tehdä. Hei, nyt easy there, Vincent. Mä tähän taakse piiloon. Ei! Ei, ei. Okay, you got me. Mitä aiot tehdä? Okei, villi idea. Mä menen ekaan. Okei. Missä napissa nostaa kädet välittömästi? Liikkuuko ne? Se liikkuu niinku... Nyt se on keskellä. Joo, mene vaan. Tänä on ehkä sä et mene. No olen pyylevä. Se vetää aika nopeeta laidasta laitoon. Shit. No niin, sainpa kokea tän. Okei, nyt Vincent, rauhoitu. Vincentin ja Vincentin seikkailut. Ehkä tänne oikealle pääsee nyt silleen kätevästi, niin kun toi lähtee. I need to get out of this. Ei! No. 4 katsojaa sillä. Jokainen epäonnistuminen tiputtaa yhden. -100. On velkaa katsomaan. Sitten kun sä kätynyt tonne, mä vedän tästä alas ja oikealla pysyn. That's the smart thing to do. Vincent, I swear. Fuck this one up, yeah. Mutta en pääse tämän nopeampaa. Onko se sinun hidas? Joo. Mikä se sun taito on verrattuna? Mulla on nopeampi. Ei mitään. Shubi, dubi. Edelleen sun keksimä, eikä mitään hyötyä. Kyllä se hämäs sitä yhtä vartijaa siellä katsomaan. Se on totta. Vittu. Mitä niinku ryömi? Mennä nyt perkele. Okei, okay, I'm gonna take him down. Mitäs sun kautta sieltä? Got him! Oi, nice. We can use that wire. We just need something to slide down with. Something, eh? Siinä ei ollut mitään. Hei, good thinking. Sä oot se insinööri. Ahaa! Tätä henkäri. Voi poja. Olemme rikkaat. Ja mä heitän tällä partia. See ya! Wee-hee! Oho. Se todella toimi. Sun tyyppi tippuu. Because of obesity. Samu ekaakin. Tietysti joku 3 kiloa painoa eroa, siltä tästä vitsaa lajattomasti toi. Oh-oh. Auta minua! Lupahan laihduttaa. Mä vähän pelottaa, että tää ei toimi. Auta nyt perkele minua.
I swear to Scooby Dooby. Se oli... Ei! No, mut oon mä silti ite elossa. Mä tota... Se oli tästä. Blame everyone else. Uusi yritys, täältä tullaan. Oh oh, hyvä lähellä. Ai! Se on oikeesti irtos. Vittu tommosesta kiinni pitäminen on oman liikkeeltä. Ei, toimiko toi vieläkään? Ei ilmeisesti, koska ei tuu sitä. Minä olen melkein ylhäällä. Mutta Xboxini. Come here, old buddy. They're shooting at us. Okei. Ja nyt, nyt sä opi juoksi. Oh, näin voi tehdä ihminen. Leo, hurry up, get open. Mitä kyllä johonkin vaan? Mitä? Mitä? Heikkouteni. Eikö vielä, ei vielä keksitty edes. Okei, mä luotan suhun, Vincent. Aita. Ei, joo, en mä. Mä vaan juoksen. Juoksi, juokse. Nyt ei ole aikaa miettää. Mikain. Luotan. Mennään takas. Kuttaa sen pesulaan. Päästiin ulos, niin tää on hyvä aika varmaan lopettaa tää period. We made it. Oskaan. Vankilassa täys hiljais, kun ketään ei kiinnosta. Sitten tulisi vielä tämmönen achievement. Olisiko tää tältä erää? Tässä kiitos kaikki 4 tai 5. Todennäköisesti 2 tyyppiä. Mut katsotaan vielä, mitä tää... Katsotaan tää ja lopetellaan sitten välipäivinä lisää. Yeah, what about it? Did you really do that when you were a kid? No. What? I saw it in a comic book once, when I was a kid. Tell me you're joking. No. I'm just glad it worked. Oh my god. I can't fucking believe you talked me into it. Me neither. Oh, oh, oh. Voi, oh, teitä. Vincent. Typical. Here. God, I'm going to save point. Oh, there. Alright, let's go see now. Jatketaan metsässä. Niin kai sen pakko olla tossa kun autosave. On save process, mut niinku kun ei tässä nyt oo mitään save mahdollisuutta, niin pakko siin kai autosave sit olla. Ensi kertaan. Mä tiedän miksi mä puhun ja kirjoitan asiaa. Hyvää. Hyvää illan jatkoa ja oikein hauskaa nyt, joulua. Nyt tulee se katsojilla. Nyt tulee kiusallisin vaihe vielä, kun meidän pitää laittaa kiittoja. Onnäksen hampaat irti. Jatkamme pelejä. Sitä te tiedätte, mitä se tarkoittaa. 3 tuntia lisää. Se on meidän hammastakuu. Niin ottava taku. Jos jomat kummalta irtoaa hampaita. All right, katsotaan vielä tapahtuuko tää moikka. Peace.